on Pasi Jahosilta Fukofarma Oy:stä. Fukofarma tekee maitohappobakteerituotteita ja me ollaan kuopiolainen yritys ja terveys- ja hyvinvointialalla toimittu. Tiedettiin, että probiooteista on tehty paljon tutkimusta ja saatu hyviä tuloksia. Kartoitettiin sitten probioottimarkkinoita ja nähtiin siinä sitten liiketoimintamahdollisuus. No meidän vahvuus on ehdottomasti erittäin laadukkaat tuotteet. Toki tietysti kiitos kuuluu myös meidän kumppaneille niin valmistuksen osalta kuin sitten meidän asiakkaille, että ilman heitähän me ei oltaisi tässä. Meillä on myös Fukofarmassa hyvä tiimi, joka täydentää toisia, että kyllä meillä vakaa aikomus on kansainvälistä bisnestä tästä kasvattaa. Että kasvua kun halutaan, niin kyllä se ulkomailta on sillä haettu. Tietysti tämä finaalin pääsy on jo tunnustus sinänsä, että se kenet sitten nyt lopulta valitaan, niin se olisi tietenkin hieno bonus, mutta ei se minun tekemisiä muuta. Töitä tässä on joka tapauksessa tehtävä, jos pärjätä haluaa ja tuuriakin siinä tarvitaan. Että tietystihän se on hieno juttu.